tällässä tällä kertaa. Tämmösiksi nää sitten meni. Kivi kovaa koppuraa, pystyykö näitä edes syömään kukaan? Oli vähän 10 minuuttia mikrossa. Osa luki, että paistinpannulla tai uunissa 10 minuuttia, eli menin mikrossa 10 minuuttia, vähän reilunen. Meni tällaisiksi. Kivikoviksi, tällaisiksi kivikovaa koppuroiksi nää nyt meni sitten. Joo, ei tässä sen kummempaa. Tällaista ruoanlaittoa tällä kertaa ja olo on kuin ihan täytäväinen. Hyi helkatti, nyt ei oo, nyt sitten ei tuuli ei vie mennessään, kun ei ole kevyt olo, vaan rasvainen olo ja ihan liian rasvainen olo. Huhhuh, kyllä on hirveä olo nyt, mutta ei voi mitään. Maha on nyt niin täynnä, että ei voi mitään. Kyllä.